Niin moro Kansa, nyt kuvataan tota new videos in YouTube. Nyt on mielenkiintoista video ihan oikeesti niinku. Mulle lähetti yksi seuraaja, laittoi viestiä, että haluaisitko reagoida mun Getis-video tai semmoseen poliiseen karkuun olevaan video. Ja se on vielä, tää on vielä erityinen klippi silleen, että tää ei oo mitään, tai niinku julki YouTubessa, että tää on niinku yksityinen video. Kukaan muu ei nähnyt, että tää on niinku kunnia nyt mun nähdä tää video. Ja teidän. Et oikeesti kiitti sille äijälle. Se antoi niinku kunnia nyt mun kattoo ja reagoi siihen videoon. Sitten tekin näette sen nyt ekan kerran, kun se ei oo YouTubessa mitenkään niinku julkinen tai tälleen. Jos teillä jollain muillakin on jotain tommosia, te ootte kuvannut jotain mopolaidu-videoita tai jotain, missä käy jotain, niin ei oo nyt pakko, mutta jos sä haluatte lähettää niitä mulle, niin voit lähettää Instagramiin. Mulla on tossa mun IG ja sitten deskissä lukee vielä IG. Mä jo tykätkää nyt tästä videosta, niin saatte megikset. Mä lähetän ne teille. Ennen sit videoa, niin vähän backstory, tai tää äijä kertoi, että mitä tässä kävi, niin tota, oli just laittanut 50 kiinni, alle 2 minä Maija tuli perää. Ja sit se manki vielä sammu kesken Getiksen, eli se oli just laittanut ton 50 koneen kiinni tää jätkä. Sit se ajoi 2 minuuttia sillä uudella koneella ja heti tuli Maija perää. Et tota, sit tää kertoi vielä vähän, että tää oli viritetty versio enemmän tehoa kuin 160. Sit High Life, mä oon hyvä englannis, High Life, nokka ja pienempi squish. Mä en tiedä mikä on squeeze, ei mitään hajuu. Ja sit tää vielä kertoo 80 km/h alamäessä nousi kaasusta keula, et. Ja nyt mä tiedän, että siellä on joku VT22 on kirjoittamas, että mun 125 manki nostaa 90 vauheista keulan, että eihän toi oo ees tehokas mopo. Kyllä niinku 105 vissejä se, niin, ja sit kun se on vielä virinokat ja kaikki, niin toi kuulostaa kyllä ihan pirun tehokkaalta vehkeet mun korva, että tota joo. Niinku nyt on sitä viritetty jo manki jengi ihan oikeesti, että ei siitä sen enempää. Siinä oli vähän backstorya, vähän tällaista. Lähdetään tsekkaa, mitä tässä videossa tapahtuu. Ja tota, nyt on tää video tässä meidän nenän eessä. Ja se äijä laittoi, että sori, tää on vähän pimeä video, mutta ei tää nyt haittaa, kun tästä näkee hyvin. Ja tota, lähdetään tsekkaa, että minkälainen tää on. Tää kestää 5 minuuttia 47 sekuntia tää video. Mä kuuluu jo tuulen ääntä, mutta ei se haittaa mitään. Ainakaan vielä on poliiseen peräs. Onks toi nyt niinku Maija sitten? Ei ollu. Eiku, oliko? Tää äijäkö ihan hävillä, että oliks toi Maija toi, mikä tuli vaan aika kirkkaat valot oli kyllä tos, että katsokaa miten kirkkaat valot täällä on täällä vastaan tulevalla autolla. Mä en tiedä, onks tää Maija. Tää voi olla Maija. Mitä tästä nyt selvää saa, niin joku paketti otetaan on ainakin. Nyt sen perässä on joku auto. Onko se oli Maija? Nyt meni pillit päälle. No niin, nyt se on siinä, se on siinä. Nyt tää lähtee vissiin vetämään tätä Getis tänne johonkin kaupan pihaan, S-Marketin pihas ja tota. Sieltä tulee. Mä uskon, että tää jää kuumotti. Niin, miettikää, että te ootte just kasannut tot mankia tai niin jotain mopoa. Sitten ootte, joo, lähetäis vähän ajelee, että muutenkin tos on ilta ja tolleen. Mä tiedän, onks toi yö. Vissi toi on yö, voi olla, että sit just hyvällä tuurilla, kun ootte ekoja ajoa vetelemässä, poliisi tulee vastaan ja pillit päälle. Ei jumalauta. Nyt on aika lähellä ne poliisit jo. Ihan on tos perseessä kiinni. Nyt tää lähtee jokin pienemmälle tielle tää jätkä tööttäilee. Vittu, tässä olisi kuumotukset, tässä olisi niin kuumotukset. Nyt tää menee jostain tämmöset sillan. No nyt se sammui se manki siihen, mitä se saanut. No niin, menee jokin sillalle tai tommoselle pienemmälle tielle. Poliisit on ihan perseessä kiinni. Kattokaa, tässä, niinku, tässä mä oisin ollut itekin, että tässä on just hyvä tilanne. Jos mä nyt, mähän en lähde ikinä karkuun poliiseen, se on mun mielestä järkevää, mutta jos mä nyt lähtisin, niin mä oisin tästä tilanteesta, kun tää, eihän Maija pääse tästä näistä, mä en tiedä, onko se on betoniporsaat, miksikä noita sanotaan, niin eihän Maija nyt tosta pääse läpi, niin mä oisin ollut, jes pääsee karkuun, mutta sit manki sammuu tänne sillan toiselle puolelle. Kattokaa nyt, siitä se lähtee. Noin, se sammuu siihen. Lähti vielä käyntiin, mitä vittu. Noni. Mä luulin, että toi sammu kokonaan, mutta vissiin toimii vielä. Ehkä.
Maija ja nyt sinne toiselle tai sinne taakse. Tässä on vähän etumatkaa tää jätkä. Säätövikaa tossa missä on nyt, kun toi vähän tolleen, mikä toi on toi tökki tai tolleen toi manke, toi voi olla, että tossa on jotain. Ei niitä poliisaikaan näy, pääskään tää karkuu tää jätkä nyt sit vissiin. Ja tää loppuvideo vissiin vaan tää ajaa himaa. Oli kyllä niinku mielenkiintoa video, varsinkin toi kohta, kun toi oli ihan hemmetin läheltä syössä vaiheessa. Tän kuulitte, kun tööttäili ja Maija oli ihan perseessä kiinni, niin tota... Kyllä niinku, joo tää kertoi vielä tää äijä, mä unohin näyttää, niin nyt kun katsottiin tää video, tässä oli vielä yksi teksti, eli hirtti kaasu. Maadotus oli melkein irronnut, kun pääsin himaa ja takajarru ei toiminut melkein ollenkaan. Plus kaasari vois bensaa. Siinä oli ne syyt, miksi toi tökki tossa ja sammu vissiin kiitos videossa. Ja niin kuin tiedätte, en nyt suosittele kenenkään mennä poliisiin karkuun. Mutta jos olette gangstereet, niin menkää vaan. Kiitos tolle äijälle, pistäkää tykkäys, koska saatiin tällainen mahdollisuus nähdä eksklusiivista. Mikä se sanoo, eksklusiivista? No en mä tiedä, semmoista... Julkaisematonta matskua saatiin nähdä, niin laittakaa nyt tykkää sen takia. Jos teillä on jotain tämmösiä, että haluatte, että mä reagoin, ei ole siis pakko lähettää, mutta jos haluatte, niin pistäkää IGC, voi tehdä tämmösiä välillä. Tilatkaa kanava, ja ei siinä nähdä jos videossa. Mä en tee ikinä täällä, miksi mä laitan käärin, mä en tee ikinä näin, mutta joo, moi!